Jaha, erittäin hyvää maanantaita. Toivottavasti oli mukavat joulut teillä kaikilla kuuntelijoilla. Ja tota tänään meillä on erittäin kutkuttava aihe, sillä me puhumme ufoista. Täällä studiossa äh, minun ja Jessen lisäksi on äh, UFO tutkijat dokumentin ohjannut ohjaaja Tommi Hakko. Tervetuloa. Hyvää päivää. Ja tosiaan... Äh, tänään sitten kolmestaan niin keskustelemme vähän tuota ufoista ja tosiaan meillä on täällä Tommi vieraana, koska UFO-tutkijat dokumenttisarjan päräytit tuossa marraskuussa pihalla, niin sä oot päässyt näkemään tota UFO-tutkijoiden elämää ihan kuin niinku metrin päästä. Kyllä, joo. Kyllähän tämä on niinku lapsesta asti tavallaan tämmöiset mysteerit aina kiinnostanut mua. että... Niinku historialliset mysteerit. Heti kun suossa on luita ja pääkalloja, on aina lapsesta kiinnostunut ne ja murhat ei niinkään murhina, vaan se mysteeri sen murhan takana, niin mikä on isompi mysteeri kuin ufot ja avaruusalukset ja tämmöiset, niin kyllä se on mua pitkään niin kutkuttanut. Ja nyt oli semmoinen mahdollisuus tehdä tämmöinen sarja, niin ilman muuta. No ehkä, ehkä niinku oleellisimpana kysymyksenä heti tähän alkuun, niin tota, uskotko No, mulla on semmoinen omakohtainen kokemus, että olin nuori, se oli varmaan mun ensimmäinen iso, iso juttu maakuntalehteen. Ja mä kävin tapaamassa Raunileena Luukanen kilteen ja se oli semmoinen ufologia – Lääkäri, joka oli 90-luvulla hirveän suosittu, teki paljon ufokirjoja ja oli paljon Juhan ja näiden kanssa samaan aikaan Tapani kuninkaan kanssa julkisuudessa. Ja sitten kun olin tehnyt sen haastattelun, niin se katsoi mua hetken aikaa ja hän uskoo, että mä oon hybridi. Mitä tarkoittaa hybridi? Eli ihmisen ja avaruusolennon risteytys. Että sussa olisi al alien verta vai? <tri> Joo, kyllä se kieltämättä, kun mä tiedän niin kun mun sukujuuret 1500-luvulle asti, me ollaan ollut samalla paikkakunnalla samassa talossa Pohjanmaalla, niin kyllä se vähän niin kuin yllätys oli, että miltä puolelta sukua se eilen veristä tulee, onko se niin kuin äidin puolelta vai onko se isän puolelta ja onko se mun papan, missä se risteytys on tapahtunut, onko se tapahtunut mun äidin aikana vai Jee. mun isän aikana vai pari sukupolvea aikaisemmin. Mutta se jäi tietenkin vaivaamaan mua ja mä en ymmärtänyt, mulla oli niin noviisi nuori toimittaja, että mä en osannut oikein tehdä hyviä jatkokysymyksiä ja se jäi vaivaamaan mua sitten, että onko mä hybridi ja sitten valitettavasti Rauni Leena Luukkanen kilte kuoli tässä muutamia vuosia sitten, mutta minua on oikeasti vaivannut se tosi paljon. Mä olisin halunnut selvittää häneltä, mistä ei. hän päätteli. Niin, että Rauni Leena ei sitten niinku avannut tätä sen enempää, että mistä hän... Niinku... Taisi sen avata, mutta en tiedä, se oli niin yllätys, että sitten vähän niin kuin meni, meni vähän niin ohi. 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 Joo, ymmärrettävää. No huomannut jotain tota... Ei, mä oon huono hybridi, mulla ei ole minkäänlaisia et pysty niinku liikuttelemaan kahvikuppeja ajatuksella. Tai ei, ei niinku mulla, mitään. ei ole mitään, mitään kykyjä sen kaltaisia. Niinku, että en pysty ajattelemaan sua, mitä sä nyt mietit, enkä. Vai pystyt? Vai Valehtelet sua. <laughs> niin. Ehkä mistä olen mä, hyvä valehtelemaan. Mistä me tiedetään? Tota, mun on no. leikkuri, mä saan soittaa. Mut se on mun ainut. <laughs> no, sitä ei ihan joka jätkä osaa. No, mutta tota, toi ufotutkijat keissi on tosi mielenkiintoinen, että UFOthan on ollut ja kaikki yliluonnollinen tällainen niin kuin alien kama on ollut populaarikulttuurissa tosi pitkäänkin, tosi pitkääkin pinnalla ja Ensimmäistä kertaa ehkä, olikohan sen viime vuonna, jos en ihan väärin muista, niin vähän niin kuin USA-valtio myönsi, että tällaisia uh, UFO, uh, Unidentified Flying Object, Näitä on kuvattu ja nähty ihan USA on maaperällä, maa voiko sitä sanoa maaperäksi, koska se on ilmassa, mutta niin kuin. tästä julkaistiin sitten kuvia, että ihan Pentagon julkaisi kuvia näistä ö, tunnistamattomista lentävistä objekteista, niin, niin se oli itselle vähän sellainen ehkä jopa shokki tai sellainen, että mitä ihmettä. Mutta ei, ei ne kyllä sellaisia kuvia ollut, että mitään henkeä tarvitsisi pidättää siinä, kun mm. niitä kattoo. Muistaakseni että... niitä oli 144 ja niistä mm. yksi pystyttiin selittämään luonnollisesti, niin mm. mutta ne ei vieläkään myönnä eikä kiellä. Mm. Ne ja vaan nyt... antoi sen tiedon, että Joo. tällaisia meillä on. Ja sitten itse asiassa toi NASA, siis se oli just silloin, kun tämä Dokkari marraskuussa tuli, niin silloin ne rupesi tutkimaan perusti oman porukkansa mm -hmm. ja tutkii näitä ilmailmiöitä. Ja. ja sittenhän tuli tossa vielä, myöhemmin tuli vielä ilmoitus, että juuri tämä... Pentagon julkaisisi tämän vuoden puolella jotain uutta vielä, koska se oli ensimmäinen UFO-raportti, mutta sitä ei ole kuulunut aikaa, en ole itse nähnyt, että siitä olisi tullut mitään. Eivät myönnä eikä kiellä. Tässä mainittiin nyt toi UFO eli UFO eli Unidentified Flying Object, niin äh, mulle tuli vastaan tällainen sanako UAP eli Joo. Unidentified Aerial Phenomena. Niin miten ne niin eroo toisesta? No se on tavallaan, kun se UFO on aina se lentävä mm. esine ja se on niin kuin, niin kuin objekti, niin tavallaan juuri nämä UFO-tutkijat, mitä mä seuraan, niin he käyttää, haluaisivat käyttää tätä uutta nimitystä. Niin UAP. Niin, ja. mutta UFO on kuitenkin vielä niin kansan... Niin kaikki, tietää, kaikki tietää, mikä Kaikki tietää, mikä on, niin se on vähän hankalaa, mutta he pitää sitä niin kuin parempana. Niin se, se on, se on mm. vähän niin kuin laajempi niin kuin haarukka käytännössä. Joo, niin kuin se on tavallaan UFO ajatella lentä, niin kuin lentävää esinettä, kun se voi olla – tässä sarjassakin meillä oli niin kuin, oli siinä niin kuin, oli taivaalla näkyvä – ilmiö, valoilmiö. Sitten on jo kohtaaminen jonkun ha, niin hahmon kanssa. Sitten on niin kuin mahdollinen sieppaus. Sitten on, mennään tässä sarjassa, käydään siis hypnoosissa. Ja silloin niin kuin todistetaan, että se sieppaus tapahtui, ainakin tässä hypnoosissa. Ja sitten me otetaan niin kuin yhteyttä chatillä 500 kilometrin korkeudessa oleviin avaruusolioihin ufo-seminaarissa. Ja sitten tavallaan uh, on uh, vielä uh. tuo tuo, sitten on nämä perinteiset, että sä näet taivaalla niin kuin jonkun mm. ilmiön. Niin se on tavallaan niin laaja se kenttä. Että se ei ole vaan niin kuin se valopallo tai joku, vaan se voi olla hahmo tai joku näin, niin siksi se Oliko tämä uusi termi otettu käyttöön? Aika lennokasta kamaa! Kyllä. Tota, kun mä katsoin tätä dokumenttisarjaa, niin siinä oli siis useita tyyppejä, jotka jakoivat kokemuksiaan ufoista tai alieneista. Ja tota, mä niinku. Se, se, niinku niistä välitty se, että he on ihan niinku tosissaan, että tämä että ei ole heille mikään vitsi, että he oikeasti on kokenut näin. Niin miltä se näytti niinku paikan päällä, millainen niinku tunnelma siinä oli, niinku, kun jengi jako näitä niinku tarinoitaan? tarinoita? No se oli oikeastaan se mun se, mä en halunnut tehdä semmoista, niinku... kaikki jenkkisarjat on sitä, että siinä on vilkkuvia valoja, didi didi. yöllä ajetaan, on ufo ja sitten ja sitte tulee, on niin sit tulee se valo kajastaa sieltä sun auton takaa ja niinku, no. Sitten on niin grafiikkaa, missä on mantelisilmäsiä ja iso mm. mustasilmäsiä ja vihreitä ja harmaita. Ja sitten on semmoinen käsi, käsi on niinku jossain ruumisarkussa näkyy ufon käsi. Niin mä halusin niinku pois tosta. Mm. Ja mua kiinnosti ihan oikeasti juurikin tämä. Tämä on sen dokkarin ydin on se, että tavalliset ihmiset kertoo, mitä ne on nähnyt. Ja mua kiinnosti oikeasti niin kuulla ensimmäistä kertaa, kun ne kertoo niille tutkijoille – mitä ne on nähnyt. Ja mennä siihen tilanteeseen vaan niin, että me ollaan kameramies ja minä, Joskus oli äänittäjä, kun oli enemmän porukkaa, mutta yleensä me mentiin. Ja me vaan niin kuin... Observeita. Niin, se on semmoinen vanha sinema on semmoinen tapa, että me mennään eikä puututa siihen tilanteeseen. Totta kai no aina jotakin voi ottaa uudestaan, tai jos ei tule lause kunnolla, niin näin. Mutta mennään siihen tilanteeseen ja seurataan vaan. Ei puhuvia päitä semmoisia haastatteluja, että on tukka sotkussa ja leikataan niin sille chat, chat, Vaan mä halusin niin kuin mennä siihen tilanteeseen ja kuulla, miten ne ihmiset kertoo. Ja ne tarinat oli paljon niin kuin jännempiä, kun mä osasin edes odottaa. Just siis, kun mulla välittyy niin näistä tarinoista niin kuin aito tunnelma. Niin kuin mm -hmm. et, et sä voi vähän niin kuin kirjoittaa tuommoista. Siinä oli niin kuin useita niin kuin tyyppejä. Et, siis kuinka, kuinka, monta tyyppiä te kävitte näiden UFO-tutkijoiden kanssa äh, haastattelemassa? Osaatko sanoa? Oh, Tähän alkoi siis Mä oon tätä tehnyt pikkuhiljaa muiden prokkisten niin kuin ohessa, aina silloin, kun on kuullut näiltä ufotutkijoilta, että nyt on jännä keissi. Mm. Et me varmaan parin, parin vuoden aikana käytiin aina silloin tällöin, kun löytyi niin kuin sopivan kaltainen. Että nehän saa parisataa ilmoitusta, niin kuin Suomen UFO saa verkkosivuillensa vuodessa. Mm. Ja sitten ne käy niin kuin kourallisen kaksi niin kuin kattomassa paikan päällä semmoista, mitkä ei pysty selittämään, koska suurimman – 80 prosenttia pystyy sanoa heti, että se on ilmakehän ilmiö tai joku heijastus tai tämmöinen. Mutta sitten ne ki kaikista kiinnostavimmat, niin ne käydään sitten paikan päällä tsekkaamassa niihin mä lähdin sitten mukaan. Niin kymmenkunta me käytiin niin katsomassa sitten tässä. Ei niitä nyt sitten kuitenkaan tollaisia, että pohjalaisisäntä näkee pellon laidalla nestettä tihkuvan humanoidin koskenkorvalla. Niin ei semmoisia kovin usein tuu vastaan mm. kuitenkaan. Se oli heille itselleenkin, niille tutkijoille niin kuin erikoinen ilmiö. Ö, kun puhuit tuossa UFO-tutkijoista ja siitä, että se on sitä seurantaa ja tälleen näin, niin mi mitä nämä niinku, mi Mikä se, mitä ne on? Onko se niin se heidän ammatti, onko se harrastus, mitä he tekee, mikä se juttu siinä on? Joo, siis UFO, Suomen UFO-tutkijat on siis harra, ne on harrastelijoita. Mm. Ne on pitkän linjan niin kuin, UFO-harrastaja, ne ei ole siis ammatti- tai semmoisessa niin akateemisessa mielessä tutkijoita. Eli toi esimerkiksi dokumentin toisena päähenkilö on Heikki Kulju, joka on pitkän linjan pohjalainen niin kuin, niin kuin yrittäjä. Se oli koko elämänsä yrittänyt, se on tuonut Suomeen akupunktiolaitteita ja radioamateorilaitteita ja puun koneita ja tehnyt siitä miljoona bisneksen silloin aikanaan. Mutta hänen kiinnostuksensa on ollut 74 vuodesta asti hän on ollut Suomen ufo tutkijoissa mukana. Nyt hän on puheenjohtaja. Että hän on niin kuin kiertänyt ympäri maailmaa. Hän on myös ammattitaikuri alun perin, 25 vuotta ollut kiertänyt Amerikkaa ja Sirkus Finlandia ja tämmöistä. Niin tavallaan nämä UFO-tutkijat, niitä on 30 Suomessa siinä Suomen UFO-tutkijoissa. Ne on kaikki niin kuin oman alansa niin kuin ammattilaisia, mutta ei niin kuin akateemisesti mitään jättä, niin kuin ufotutkijoita. siellä on kuulemma professoritason henkilöitä ja insinöörejä. Mm. Toinen hahmo tässä sarjassa on Josef Strauss, joka on tämmöinen te tekniikka insinööri – tältä pääkaupunkiseudulta, ja hän on ollut aina Unkarilla syntyneen. Hän on ollut kiinnostunut nuoresta asti näistä ilmiöistä. Että on harrastustoimintaa, mutta aika – aikaa vievä. Voiks mä jotenkin opiskella ufotutkijaksi? Vai niin kuin, miten, miten susta tulee ufotutkija? <laughs> Joo, vaikea kysymys. No mä luulen, että ne on, niin kuin Heikkikin on koko elämänsä lukenut kaiken, mitä vastaan tulee ja perehtynyt siihen aiheeseen, niin kyllä he ainakin on niin kuin ihan itseoppineita. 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 Ja Heikkikin sanoi, siinä, että... Häntä ei varsinaisesti kiinnosta niin valoilmiöt tai jotkut erikoiset jutut, vaan häntä kiinnostaa se, että mitä siellä takana on niiden ilmiöiden takana. Näinhän siinä dokumentissa Jaa. sitten sanoi, että häntä kiinnostaa enemmänkin se, ketä siellä on ja miksi. Öö, saitteko te tässä dokumenttisarjassa niin joko näiltä haastatelluilta tai sitten ihan niin itse, niin – kameralle tai mikkiin jotain poikkeuksellista, millä ei välttämättä niinko selitystä löytynyt? No, kyllä ne. No on tämä esimerkiksi, mulla on mukana tässä juuri tämä Koskenkorvan humanoidi. Isäntä oli mennyt siis, koirat oli haukkunut ulkona ja hän oli mennyt katsoa, että mikä, miksi ne haukkuu niin kovaa. Ja kun se oli tullut sinne pellon laitaan, niin se oli nähnyt semmoisen ison hahmon siinä joka oli ollut sinertävä, jäinen ja harmaa ja se oli tihkunut semmoista niin kuin kylmää nestettä tavallaan. Se oli sulanut. Ja. ja ei ne sitten osannut nämä ufo siihen sen kummemmin niin kuin sanoa, mikä se sitten on. Se oli niin erikoinen ilmiö. Ja niin kuin, miksi kukaan keksisi tuommoista, niin mm. niin eihän se, niin kuin, ei, ei tuolla niin mitään rahaa tai ei tuosta voi niin hyötyä mitään. Niin kyllä mä jotenkin uskon, että... Tämä on, Tätään, he on kokeneet. Ku... Niin. Ei, sekin... ta, ta on, niinku aito kokemus. mutta niinku, mikä sit, mitä sen kokemuksen taustalla on, niin sit, sitähän nyt on täysin mahdoton sanoa. Mikä se isännän tota, reaktio oli siihen Että mitä se niinku teki? Jäikö se vaan tuijottaa sitä vai? Hän oli jäänyt siihen ja koirat oli kun oli pelästynyt ja juossu sisälle. Hän no. oli jäänyt siihen aika pitkäksikin aikaa. Ja sit se oli kokeilu, kun se oli mennyt tupakille kuitenkin samalla, kun se oli kuullut, että mikä mm. täällä on. Eli se oli puhaltanut tupakan savua tähän hahmoon ja se oli kulma tullut takaisin. Ne savu, savu oli tullut, niinku takaisin, tullut takaisin. Kuin lähellä se oli, sitä hahmoa? Oli, se oli siis ihan metrejä. metrejä. Se, oli se oli ollut aika kauan siinä, ja tämä UFO-tutkija sitten, kun hän sanoi tämän isäntä sitten, että, että sitten hän niin pikkuhiljaa rupesi pelkäämään ja lähti niin takaperin mm. takaisin. Ovet kiinni ja säppihin, niin kuin se sanoi mm. siinä, että ovet lukkoa ja näin. Ja sitten se oli piirtänyt tämän kuvan. Niin sitten se toinen UFO-tutkija sitten ihmetteli, että miksi että nyt ei, ei, pelästymiseen mene kymmentä minuuttia, Jep. kun hän siinä oli ollut. Mutta se hän rupesi vaan pelottamaan. Se oli jäänyt se hahmo siihen. Ja se Jui, oli sitten ka... tuli ihan kylmät väreet. Joo, että kyllä se niin kuin, kun, kun mä tosiaan tapasin kymmenkunta näitä ihmistä sitten ja näitä tapausta, niin ne on tosiaankin hyvin us uskomattomia. Mutta kyllä ne, niin kun, ne kertoo sen kyllä niin kuin täältä. Että jotain mysteeri tämä on. <laughs> Joo, niin kuin, niin os, sanoinkin tossa se Sanoinkin tuossa aikaisemmin, että se, nämä tarinat, niin, tai niinku, että ne vaikuttiin niin tosi aidolta mm. niinku, niin se, miten he kertoivat näistä. et ei siitä tullut semmoista, että onko tässä nyt jotain niinku vilunkipeliä tai jotain niinku semmoista. että ja he ja... noin ufotutkijatkaan, sen mä tiedän, että ei ne, niinku, ei palkkaa sille saa, mm. että, kun he eivät myy mitään <laughs> eikä niillä ole mitään, millä ne, ne, ne jäsenmaksuillaan, sillä omalla porukallaan niin kuin rahoittaa toimintaansa, mutta ei tavallaan niin kuin, ainakin Amerikassa voitaisiin tulee heti joku spesialisti ja se ottaa rahaa ja mm, näin, niin no. heillä ei ainakaan ole semmoista. Amerikassahan se on aika iso bisnes business, ja tehdään niitä no. erilaisia reissuja ja Nevadassa esimerkiksi tällaista UFO-tutkintaa, että järkätään niin kuin peruskansalaisille niitä. Että täällä on tapahtunut tämä ja tämä ja esitellään sitä aluetta, mutta... En, ei en, Roswellissa tapahtuu? Missä? Roswell, eikö se ole joku ufo-mesta? Onko se Roswell vai Roswell? Roswell. Mm. Roswell. Area 51 on siellä, eli tämä... Populaarikulttuurissa todellakin paikka, missä on kuulemma. Sinne on tippunut aikanaan. alus ja siitä on otettu muutama humanoidi – Tutkittavaksi Armeija olisi tutkinut niitä ja sitä ei vieläkään sitten. Se on semmoinen klassisin. Sotilastukikohta, missä säilytetään sitten mm -hmm. näitä oletettuja tai, tai huhut kertovat, että siellä olisi muutama humanoidi pakkasessa. Kyllä. Onko alien ja humanoidi sama asia? Mä en ihan niin spesifisti ole biologiaan perehtynyt, mutta mä luulisin, että näin on. Okei. Okay. Tämä on tosi mielenkiintoinen juttu. Ja siis silleen, että jos puhutaan niinku siitä, että uskotko, että tuolla on jotain, niin joo, kyllä mä uskon. Tai silleen, että onhan se aika kaukana ajatus, että tämä maapallo, missä me nyt ollaan, tämä planeetta on ainut koko universumissa, mihin on syntynyt elämää. Niin onhan se aika silleen, että ei voi pitää paikkaansa. Ootko nähnyt sitä videoa, missä niinku zoomataan ulos maapallosta? Joo, ja sit joo. siinä tulee se koko universumi, niin tämähän on siis vaan ihan hiiren paska verrattuna koko, koko meidän universumiin, mitä kaikkialla on. mut sitten se, niinku, se että uskonko mä siihen, että täällä on käynyt yli, ei yliluonnollisia, vaan että täällä on käynyt toiselta planeetalta alieneita, muita, no ihmisrotu ei varma, varmaan ehkä ole muualla, mutta niinku, alieneita, humanoideja, mitä ikinä, niin se on itselle sellainen, että mä en tiedä. Mutta uskonko siihen, että tuolla on jotain muuta elävää? Jaha varmasti. 110 prosenttia varmasti mä uskon siihen. No, tää on Ei varmaan yleisin suomalaisen, mm. niin kun, juuri tämä Jaakko Närvä, joka on tutkinut tätä niin mm. Onko se nyt kaksi kolmast, kolmesta suomalaista uskoa pitää jollain tavalla mahdollisena, että avaruusalukset ovat niin vieraanvaltaisia? Niin että täällä on käynyt joku. Niin. Ja on mahdollista, että tuolla on elämää. Mm, joo. Se on varmaan itsellä on vähän samanlainen. Että, koska miettii, että minkälaista elämää on maapallon maapallollakin, että rik, rik, rikkivedessä asuu semmoisia öt, öttiäisiä, että ei voisi Jep. edes kuvitellakaan ja ne pystyy mm. elämään hyvin vihamielisessä lätäkössä, missä on rikkiä, niin saatiin, että minkälaista elämää, ei se tietenkään tämän näköistä elämää ole mm. siellä muualla. Ja sitten taas miten ihminen aistii, niin kalalla on Kalan kylki aisti, jotta tavallinen tai ihminen ei voi tajuta, mitä se niin kuin tarkoittaa. Tai mm. koira aistii, haistaa mm. montako sataa kertaa paremmin kuin ihminen. Ja se, niin, se, vähän niin kuin näkee, näkee, se enemmän. näkee enemmän. Mm. Mm. Niin nämä voi sitten olla semmoisia, joku ihminen näkee paremmin kuin joku mm. ja joku kuulee paremmin kuin joku. niin Tämä voi olla jotain tällaista tollaisia tarinoita esimerkiksi kohtaamisista alieneiden kanssa tai että joku on tullut vaikka siapatuksi, niin mikä sun niinku fiilis tästä on? Tuliko siinä sarjassa sellaisia kokemuksia suomalaisilta ihmisiltä, että he on muuta kuin tämä esimerkki, mistä puhuit jo, että on kohdannut tämän tyypin tuolla Kyllä siinä sarjassa. Siinä oli toinen pariskunta, jotka oli jo koeajolla uuden, uutta autoa koeajamassa ja sitten oli käynyt yhdellä semmoisella seisakkeella valokuvaamassa sitä autoa sitten näin. Ja sitten kun ne tuli takaisin autokauppaan, niin heidän mukaansa oli puolitoista tuntia. Se autokauppa oli mennyt jo kiinni siinä välissä ja se matka ei olisi pitänyt kestää hirveän kauaa. Mm. Niin silti ne oli ollut vasta illalla huomasin, että puolitoista tuntia oli kadonnut heiltä. Ja sitten, sitten illalla oli ollut kuulemma kuuma ja semmoinen niinku nihkeä olo ja eikä väsy, ne ei ollut nukkunut koko yönä, mutta seuraavan päivänä kuitenkin ollut virkeä. Ja nämä ufotutkijat oli sitä mieltä, että mahdollisesti oli jonkinlainen sieppaus. Time missing-ilmiö ollut tässä välissä. Ja sitten oli vielä huomattu semmoinen bonus, että oli, ollut se, että kun oli ottanut valokuvia ja näin, niin se vahingossa kamera oli niin kuin ehkä taskusta otettaessa tai sinne laitettaessa. Se oli räpsässyt taivaalle ja siellä oli viisi semmoista valopalloa. Semmoista niin näin. En tiedä. Aika moinen. No, mutta Aikamoinen. he kokee sen näin, en minä osaa siihen sanoa. Ja mä en dokumenttisarjassakaan, mä tavallaan, mä tein sen linjan, että mä en itse ota kantaa. Mä mm. vaan näytän ja jokainen katsoja voi itse sitten päätellä, että miten, mitä ne uskoo. Mutta uskottavasti he kertoo ja ovat itse sitä mieltä ja Jokainen voi sen itse sitten niin kuin miettiä. Mutta hä hyvin hämmentäviä nämä tarinat on. Ei tämä, niin kuin, ei tää selventänyt minua, kun mä tämän dokumentin teen, että mä saisin jonkun vastauksen. Niin entistä niin meni. Tota, äh, mä oon siis UFO, UFO, jakso kun tehdään, niin tämä lause pitää droppaa. Äh, ja mä oon rehellisesti tätä mieltä, että I want to believe. Ja niinku tota, siis mä mä maksaisin käytännössä ihan mitä tahansa, että mä kokisin niinko, mikä se on, onko se toisen asteen yhteys, yeah. sanotaanko se sillä yeah. Ja tota, ihan näin vähän niin sivulauseena, kun me puhuttiin tosta, että voiko tällaista oikeasti tapahtua, niin öö, yksi mun ihan lempielokuvista on semmoinen kuin Everything, Everywhere, All at Once. Ja tota, se elokuva kertoo, että kaikki tapahtuu kaikkialla samaan aikaan. Ja mä kind of niinko uskon siihen, että kaikki, mitä voi yksinkertaisesti tapahtua, niin on tapahtunut ja tulee tapahtumaan. Toi on vähän vaikea ajatus, mutta suosittelen katsomaan sen leffan. Mm -hmm. ja tota... Valitkaa mut, jos tätä nyt kuuntelee joku tota, ää, maan ulkopuolelta tullut, tai vaikka maan sisältä tai ihan sama mistä, mutta joku ei-ihminen, niin please, ottakaa mut kokeisiin. Mua, mua saa tota, testata. Leikellä. Jep. No mieluusti <laughs> mä säilyttää raajani ja ehkä toimintakykyni, mutta tota, please mä... Tai toisaalta, fuck up se mut, jos mä kokisin jotain ja mä en saisi siitä mitään todisteita? Niin se, sehän voisi muuttaa se niin kuin koko mun elämäni. Mm. Tai niin kuin et, mitä niin kuin esimerkiksi kun puhuttiin tästä... Ö, mm, mikä kuvakin sulla on tossa, mikä tämä herrasmies oli tota tavannut siellä pellonlaidassa. niin miten sä jatkat elämääsi niinku ton jälkeen? Niinku toihan kääntää sun niinku kaiken, mitä sä tiedät, niin kääntää niinku täysin päälaelleen. Tieto lisää tuskaa. Niinku mitä sä, niinku siis, Sä menet niinku oikeesti Pelan kanssa tota, siihen lähiselle kahville. Joo, tota näin ei ole niin, mutta tota, mitä sul kuuluu? <coughs> mitä otetaan pienet kahvit tosta ja munkit, kiitos hei, tänne vaan. No tämä mies esimerkiksi, tämä mä katon tätä kuvaa, niin se oli 99 vuonna, kun hän on nähnyt tämän. Että on aika kauan. Ja hän ei oo uskaltanut sitä niinku aikaisemmin kertoa. Joo. Ja nyt sitten, kun hän oli jossain vaiheessa jonkun kanssa sitä tullut puhunueksi sellillä varmaan, niin, niin <coughs> äh, sitten ne oli ehdottanut laittaa yhteyttä tonne UFO-tutkijoihin. Et kyllä se niinku selkeästi edelleen vaivaa, että mitä on nähnyt. 22, 23 vuotta myöhemmin mm. ja sä oot niinku, ja hän on ilmeisesti säilyttänyt sen kuvan. Joo. Et kun hän on sen piirtänyt silloin, niin hän on säilyttänyt sen kaikki nämä vuodet. Miksi sä säilyttäisit vuodesta 99 kuvaa, että sä vaan valehtelisit? Mm. Tai siis silleen. se, ei tuossa miet... mitään motiivia. Ei, niin ei, ei, ole mitään, niin motiivia siihen, että kaveri puhuisi paskaa. Siis mm. mä haluan uskoa. Mä haluan ihan oikeasti niin uskoa. Niin mäkin haluun. Se on, mulla on sama. Että ja kun itse on my... kotoisin, niin äänen kanssa kun sinä juttelin, niin ei ton kaltainen niin kuin ihminen, siellä tuommoinen isäntä, pieni pitäjä, mm. niin siinä on kuitenkin se häpeä ja kaikki niin kuin ympärillä. Että miksi se sitten kertoisi tämmöisen storin? Mm. Että jotain hän on kokenut jota hän pitää niin kuin aitona. Ei, ei, ei niin kuin, ja siksi mä niin kuin olen ihan tyy iloinen tästä, että me löydettiin hyvin tavallisia suomalaisia ihmisiä tähän sarjaan. Että ne ei ole eivät semmoisia, niin kuin, niin kuin aina kun Jenkkilään mennään, niin siinä on... No vähän sellaisia kylähulluja. Niin, niin, niin nämä on ihan tavallisia. Ja siinä on yksi semmoinen tyyppi, joka näyttää ihan, sillä on iso moottoripyöräpiirros takana tai... Valokuva takana, että semmoinen on ne jengillä, sitä ukolta, mm. niin semmoinen sanoo, että hän, kun hänelle tehtiin tuo hypnoosi, niin hän haluaisi, että hänelle tuli ikävä sinne planeetalle, minkä hän näki hypnoosissa. Ja sinnekin on mielenkiintoinen tarina on se, että, ja siitäkin on hirveän kauan, että hän oli ainoa autolla, autolla ja yhtäkkiä siihen oli tullut valopalloja siihen auton luo ja sitten joku oli tullut siihen kylkeen ja se tunsi, että se tulee sisälle. Ja hän niin kuin tunsi, että hän olisi lähtenyt sieltä, tämä on aika klassinen, hän mm. lähti sieltä niin kuin pois autosta. autosta. Ulos. Ja sitten hänet oli viety tonne alukselle ja sitten siellä aluksesta hänet oli viety sitten planeetalle, ja hän oli tavannut siellä ihmisiä, hän kutsui niitä ihmisiksi. Joo. Mutta siellä oli myös tämmöisiä harmaitakin ollut mukana, mutta se oli ihmisen kaltaisia olentoja. Ja ne oli sanonut sulle sille, että haluatko sä jäädä tänne. Ja ne tunsi kuulemma hänet, mutta hän ei tuntenut niitä. Ja sitten kun tämä nähtiin, siis me otettiin sellainen hypnoosisessio, jossa ufotutkija hypnootisoi tämä henkilö. Ja hän kertoi siinä hypnoosissa sitten, kuvaili, kun hän oli siellä paikan päällä ja mm. näin. Ja sitten kun se tuli, se hypnoosi oli ohi. Niin hänellä oli, se näki, että hän oli aivan siis tosi syvässä. Että se tuli, kuin olisi ollut unessa, kun hän heräsi siitä ja sanoi, että hänellä on ikävä sinne. Ja tämä tyyppi sanoi itse, että hän ei ole koskaan niin kuin uskon ufoihin. Hän on niin kuin pitänyt niitä ihan höpöhöpönä, mutta sitten kun omalle kohdalle tulee, niin tuossakin jälleen kerran sen ihmisen kertomus on kyllä niin kuin vakuuttava. Tosiaan, kun näitä kokemuksiakin siinä sarjassa on ollut useampia, niin sitten kuitenkin tosi moni ihminen uskoo siihen, että ei mitään tällaista ole tapahtunut. Tai niin kuin, että suuri osa ihmisistä, jos ne kuulee jonkun UFO-tarinan, että mut on siapattu tai jotain muuta, niin kyllä mä uskon, että suuri osa ihmisistä on silleen, että toi, vi... mm, toi on bullshit. Niin silleen, että äh, miksi ihmiset ajattelee näin? Se on sellainen asia, mitä mä kelan, että miksi ihmiset ajattelee, että toi on paskapuhetta? Eiks ne halua uskoa sitä vai kelaaks ne vaan silleen, että no että ehkä toi on heittomerkeissä hullu tai se on ollut päihteiden vaikutuksen alasena, kun tälle on tapahtunut. Tolle ei vaan voi tapahtua. Vai onko se sitten siitä ihmisestä kiinni, että mä en vaan, I don't want to believe. Ja siis, niin nämä on tällaisia asioita, että mitä mä itse mietin tähän aiheeseen äh, liittyen. Mä, mä, veikkaan, että tässä voi olla semmoinen juttu taustalla, että se ajatus siitä on liian pelottava. Mm. Että täällä olisi niinku vierailijoita. Että niinku vaikka vaikka sun paras ystäväs niinku kurkussa niinku vannois, että mut oikeasti siapattiin, niin tota... Sä et si, ehkä si, niele si, sitä silti. Sä et ehkä niinko, välttämättä niele sen takia, koska sä pelkäät. Mm. että jos mä nyt hyväksyn, että toi puhuu totta, niin silloinhan sä hyväksyt sen, että täällä oikeasti on niinku vierailijoita. Niin ehkä se ajatus niinko, siitä tuntuu jotenkin li liian pelottavalta. Joo kyllä, ja sittenhän tietenkin jengeissähän on ollut näitä tapauksia, että jengi on jäänyt kiinni siitä, että ne on valehdellut tai ö, yrittänyt saada huomioon sillä, että ne kertoo jotain tarinoita, mitkä on sitten osoittautunut valheeksi, niin myös tämä saattaa olla sellainen iso leima siihen koko kulttuuriin ja siihen näiden muiden ihmisten kokemuksiin. Et tietenkin, jos sä menet tonne ja puhut, että sulla on tapahtunut jotain, mitä ei ole, ja sit ne ihmiset, kenelle oikeasti on tapahtunut tällainen juttu, niin sehän vie niiden uskottavuutta pois. Niin toi on, toi on tollanen kaksipuolinen terä tai tollanen, että haluatko sä uskoa tohon, et sä haluu uskoa, haluat sä järkeillä ton, että onks esimerkiksi se ihminen, joka näitä tarinoita, tarinoita tai kokemustaan jakaa, niin onko se jollain tavalla hullu? Niin se on vaan sellainen asia, että jotkut ajattelee näin, jotkut ei. Ja niin kuin me sanottiin, että meidän mielipiteet on se, Aleksin kanssa ainakin, että we want to believe, I want to believe, mutta sitten taas, jos mä ajattelen realistisesti, niin kyllä mäkin ajattelen tolleen, että vaikka Aleksi se tulisi tänne ja kertoisit mulle, että mulle kävi eilen tälle ja vannoisit ja vannoisit, niin mä en vaan pystyisi purematta nielle sitä sutarinaa. Se on kyllä. Se on niin mitä sä Mutta tässä dokumenttisarjassa, niin Eihän näille ö, ihmisille, jotka näitä tarinoita jakoi, niin eihän niillä mitään ö, niinku palkkiota maksettu tai niinku ei. mitään. Hei Ni... hei. Mä, mä, mä tiedän, Mä, mä tiedän, niinku, että me puhuttiin tästä jo, mutta niinku, mun on vaikea käsittää niinku sitä motiivia. Niinku, Tuommoinenkin vähän vanhempi herrasmies, joka on mitä 23 vuotta pitänyt tätä juttua sisällään, niin miksi hän yhtäkkiä haluaisi jotain clout? tällä hänen tarinallaan. Ei, makes no sense. Ja sit just toi, että kun sä menet Suomessa, lähet pohjoiseen, muutamakin sataa kilsaa, niin jos sä oot vähänkään erilainen kuin heittomerkeillä normista poikkeava, niin sua aletaan hyljeksimään, kiusaamaan, sulla aletaan kuittailemaan. Ja siis pelkästään se, että mä ajoin noin 500 kilometri päähän Helsingistä suoraan pohjoiseen ja mulle vittuiltiin siitä, että mulla on sähköauto, niin silleen, että et mä voin kuvitella, että jos joku sanoo, että mut on siapattu, niin jengi on silleen, vielä niin. Niin, niin, niin sille, että sä oot vittu hullu. Et mitä sä selität? Ja sä saat sen kyllä hullu leiman siitä hetkestä, kun sä kerrot jotain alieni juttuja, Niin kyllä toi on tosi ison sellaisen kynnyksen takana toi tollanen kulttuuri ja tarinat. Mulla on hyvä kysymys teille molemmille. Anna Ehkä Tommille ensin, niin tota... Jos tänään, kun sä meet kotiin, sä oot yksin siellä ja sä koet toisen asteen yhteyden, niin kerroks siitä jollekin? Hmm. Mä oon joskus itse niinku ite miettinyt, että haluaisinko mä tavata Alienin tai tämmösen. Mä en oo ihan varma. Se on vähän, se on vähän spooky, se on kyllä, koska se, se muuttaa varmaan se, niin, Ja sitten se vaan voisi muuttaa niin isosti omaa ajattelua. nämä ufotutkijathan tutkijathan sanoo, että sitä varten ei UFOt yleensä laskeudu valkoisen talon pihalle siksi, että jos ne laskeutuisivat, niin talous, uskonnot, kaikki mullistuisi. Se olisi niin iso. Tämä on heidän niin kuin perustelunsa, miksi he ei yleensä niin kuin ne ottaa yhteyttä tuolla tavalla isosti, koska se pyöräyttää tämä yhteiskunnan niin kuin ihan raiteiltaan. Siis ymmärtääköhän… Ja valokuvaa ei oteta siksi yleensä sen, niin sanoo ite nää tutkijat, että, että jos tulee karhu tulee tiellä vastaan, mm. niin sä tuota valokuvaa ensimmäisenä karhusta, mm. kun se tulee sun kimppuun, vaan sä lähdet karkuun. Niin se sanoo, että se on aika usein kuulemma näissä, että miksi näitä kuvia ei ole ufoista ja näistä, niin on juuri tämä säikähtäminen. Jep. Niin se on tää karhuvertaus. Joo siis yleensähän, kun esim näkee näitä klippejä, just toi karhuvertausjuttu. Näin. Kun näkee näitä klippejä, että joku on törmännyt karhuun, niin se on yleensä just tällainen, että on se GoPro ja kuvataan jotain maastopyöräilyä. Ja siinä niin kuin, että se, se tilanne on osa isompaa kokonaisuutta. Että sulla on se vaikka se GoPro nimenomaan siinä. Tai sä haikkaat jossain metsässä ja kuvaat niin kuin maisemia. Niin on nähnyt Joo, sellaisia... Joo, sitä karhu kuvaa, vaan sä just kuvaat niin, niin kuin jotain muuta. Just niin! Niin se on vaan niin pieni osa se karhun kohtaaminen sitä isoa klippiä, mitä sä oot, tai sitä isoa juttua, mitä sä oot ollut tekemässä siellä. Että et sä oot suunnitellut just sitä ja sä säikähdät. Ja sit jos sulla on se kamera päällä, niin sä oot niin säikähtänyt, että sä et edes sitä kiinni. Vaikka joku GoPro tai tällainen. Mut, yes, Mut kyllä mun täytyy no, varmaan no. sitten kuitenkin, nyt kun Ufon dokkarisarjan on tehnyt, niin kyllä sitä pitäisi varmaan sitten itsekin raportoida, jos mä olen kokenut jonkun. Ottaisitko sä yhteyden näihin tutkijoihin, kenen, kenen sä tutustuit? Ilman muuta kyllä mä haluaisin selvittää, mistä oli kyse. Tää on aika crazy juttu. No, entäs yes. Jos mä kokisin tollasen jutun, niin wow, toi olisi, kyllä, kyllä, sellainen juttu, että mä en edes itsekään tiedä loppupeleissä mua ei kiinnosta, mitä muuta ajattelee musta. Mut sit siellä on takana toi, että tuleeko susta joku niinku hullu mediassa. Onks tää äijä ihan sekasin, mitä tää niinku selittää. mutta toisaalta kyllä mä uskon, että mä kertoisin muille. Ja varmaan julkisesti siitä asiasta silleen, että tällaiseen asiaan mä koin. teidän ei tarvii uskoa tätä, jos te ette halua, mut mä koin. Tälle, tälleen näin. Voitte tehdä mulle kaikki huumetestit, mitä ikijengi selittää, että ei ihan kamoista tai muutakaan, niin voitte, kaikki voitte tehdä, että niin kuin, mä oon ihan straight shooter. Mutta jos tällainen straight asia straight tapahtuu... Shooter. Straight shooter. Niin, mutta jos tällainen olisi. asia tapahtuu, niin Ky kyllä se olisi tosi mielenkiintoista. Mä haluaisin, mä haluaisin, olla se tyyppi, ketä pääsee tollaseen, esimerkiksi tollaiseen tilanteeseen, että pääsee face to face alienin kanssa, niin oissa se aika kipeä juttu, niin kuin oikeasti. Ja se just, että mä, siis kun mä oon mennyt niin deep, niin kuin niin kaninkoloihin näissä salaliittoteorioissa ja mm. tällaisissa, niin tietysti se tämän salaliittoteorian, että mitä pyramidit on rakennettu mm. ja mitä siitä puhutaan. Että miten tuhansia tuhansia vuosia sitten on voinut olla sellaista tekniikkaa, ja sellaisia niin kuin, laitteita, millä on voitu nostaa niin isoja kivipaloja, mitkä painaa tonneja. Niissä on, on miljoona asiaa, <tuh> jos ei ole vaan mitään järkeä. Mi niin mitä me... ei pystytä yksin vieläkään. Se, se, niitä ei voi selittää. Se siinä onkin. Ja sit ootteko te nähnyt niitä, kun ö, on ollut niitä piirustuksia, niinku niitä niit ennenaikaisia piirustuksia jossain kivissä. Ja niissä on niitä niinku, alieneita piirretty niihin. Niin toi on niin kipeä juttu, että miten, miten tämä voi olla mahdollista? Ja pyramideakin on kuitenkin ihan eri puolilla maailmaa samoihin aikoihin. Että kuinka on tullut, ei rintamiehistaloja kuitenkaan on rakennettu samankaltaisesti. Just kaikki majat ja tällaiset mm. ja stonehenget ja nää. Mm. Niin, mä katsoin just sellaisen teoria-videon. Tuli TikTokissa missä sellainen äijä selitti, että ihmiset, kenelle ei ollut mitään kontaktia toisiinsa, ei, ei ollut mitään mahdollisuutta edes olla mitään kontaktia, koska ne oli. Niinku oceans, valta takana toisistaan, niinku tuhansien kilometrien päässä, niin ei ole mitään mahdollisuutta, että nämä ihmiset olisivat kommunikoinut, niinku nolla mahdollisuus, mut silti ne rakennelmat, mitä ne rakens eri puolelle maailmaa samoihin aikoihin, niinku samoihin, samalla vuosisadalla esimerkiksi. Ja on tietyssä suunnassa ja... Ne on tietyssä mm. suunnassa, ne on tehty samoilla tavoilla. Esim. ne, ma äh, Maija, jotain niitä luostareita tai mitä ne on, niitä rakennelmia siellä perussa, missä niitä on. Niin ne on tehty ja vuolettu ne kivet samanlain, miten pyramiiden kivet. Ja se oli ihan kipeä se salaliittoteoria. Ja kaikki, mitä se äijä sanoi siinä, oli siis to totta, että kyllä, tämä asia on näin, tää asia on näin ja tämä asia on näin, mutta miten nämä asiat voi olla näin, koska näillä ihmisillä ei ollut mitään kontaktia. Olisi todella tylsää, jos ei olisi tämmöisiä mysteerejä. Oli ei, siis, te saatte tänään palkkaa, kun te kyllä. juttelette mun kanssa ja mäkin sain palkkaa, kun mä tein ton. Et mahtavat on mysteerejä, on. jotka pistää ihmisen mieleen. Pörisemä. Toi, toi on, toi ihan kipeä juttu ja silleen, että niin kuin me puhuttiin, en mä ihan purematta niele ihan kaikkea, mitä tuolla selitetään, niin kuin alieneista, ufoista, tämän maan tai tämän planeetan ulkopuolisista asioista, mutta niin kuin mä sanoin, minä uskon siihen, että tämän planeetan ulkopuolella on elämää. Niin varmaan sinne menee ehkä rajat, kuinka tarkasti mm. ihmiset tietää asioita, niin siinä menee se raja, että noin tarkasti ei voi tietää mm. asioita. Kyllä, ja siinä menee varmaan se raja. Kyllä, tämä pistää miettimään. Tämä pistää miettimään. Toivottavasti katsojille ja kuuntelijoille tuli myös sellainen niin kuin ajatuksia. ajatuksia. Mutta pakko, pakko, kysyä vielä, mikä on niin kuin lennokkain tarina, mitä sä oot kuullut? Onko se just toi tihkuva tyyppi? No, kyllä mä sanoisin, no, että nestettä tihkuva humanoidi kuuluu siihen top kolmoseen ja mm. Sitten ehkä juuri tämä, kun me oltiin siellä yhdessä seminaarissa, UFO-seminaarissa ja siellä otettiin yhteys tavallisilla chatilla. Sitten chatilla Yhteys 500 kilometrin korkeuteen aluksella ja kyseltiin heiltä ja he vastas livenä sieltä sitten niin kuin kirjoittamalla. Se ne, Suomea vai? Ei englantia, hei valtakieliä. Okay. Ja siellä sitten yleisöstä osa kyselikin, että miksi he eivät vastaa suomeksi, mm. mutta ne käyttää näitä isompia kieliä. Näin niin sitten... Se vähän herätti tietenkin siellä paikan päällä sitten, että voidaan sen jäljittää, mistä se IP-osoite on ja niin kuin näin, mutta he olivat sitä mieltä, että sitä ei pysty jäljittämään. Yeah. Ja he käyttää siis, Alienilla on kuulemma niin kuin tapa, että he käyttää sitä tekniikkaa, mikä on niin kuin esimerkiksi meille tuttu. Yeah. Että hei sieltä mitään ihmeellistä tekniikkaa, vaan siksi se oli juuri tämmöinen chatti, tekstichatti. Mitä se sit, oli tietenkin. Mitä sitten jutteli siellä? Tää Yleisö sai kysyä erilaisia kysymyksiä. Heiltä niin kuin seminaarin niin kuin aikana oli semmoinen laatikko, mihin sai laittaa kyssäreitä. Ja. ja sitten sieltä kysyttiin, että onko meistä olemassa duplikaatti jollain toisella levelillä. Tämän kaltaisia kysymyksiä ja miten tämä yhteys toimii. Ja heiltä pystyi tehdä kysymyksiä ja ne sitten sieltä vastaili. Se oli aika yllättävä. Okay. kokemus. Sen näkee osassa viisi viimeisessä osassa. Voi käydä itse katsomassa. Tota, ehkä voidaan pikkuhiljaa pistää pakettiin, mutta mulla on yksi kysymys vielä. Jos te saisitte yhden kysymyksen, sataprosenttisen varmasti niin oikealta alienilta kysyy yhden kysymyksen, niin mitä te kysyisitte? mun kysymys olisi, olenko mä ainoa Aleksi Rantama? Mm, mulla olisi kaksi kysymystä. Mä en tiedä kumman mä sanon, joten mä sanon nämä molemmat. Eka on, mikä on elämän tarkoitus? Ja toka on, mitä tapahtuu kuoleman jälkeen? Mitä tapahtuu, Jää, kun mä kuolen? Sanon. Mitä tapahtuu? Haluisit sä oikeasti tietää, mitä tapahtuu kuoleman jälkeen? Mä en haluisi haluis tietää. Mä haluaisin tietää, mitä tapahtuu, tietä. kun mä kuolen. Me jos se sanoo, että ei mitään. Sitten mä tiedän. Tyhjää. Sitten sit mä tiedän. Se on sii. Ikuinen uni. Meitsi rikkaa nukkuu. Mitäs Tommi? Mitä sä kysyisit? mulle tuli ensimmäisenä mieleen elämän tarkoitus, mutta se on niin kliseinen. Se on niin kliseinen, mutta kyllähän se olisi ihan kiva tietää. Eiks niin? On Eiks se, niin? on se peruskysymys, sama kuin nämä mysteerit, niin se on peruskysymys. Keep it simple, stupid. <laughs> Simppeli on kiva. Simppeli on kiva, mitä turhia kyselemään. Tota, All right. All right. Totta, eiköhän me aleta pistää totta pakettiin. Äh, kiitos paljon, Tommi, kun tulit vieraaksi. Ja äh, katsojat, jatkakaa katselua Yle Areenan puolella. Sieltä UFO-tutkijat-dokumentti tosiaan marraskuussa ilmestynyt. Voin suositella. Katsoin sitä eilen ja tuota... Mitäs muuta? Onko Jessalla joku loppukaneetti? Öö, kiitos kaikille. Kiitos vierailusta. oli täällä meidän seurassa ja jakamassa näitä kokemuksia ja tarinoita. Ja kokonaisuudessaan tämän, tämän huvin voi nähdä Yle Areenasta, niin kuin Aleksi just sanoi. Hyvää kamaa, tjekkaali itekin. On kyllä sellaista, että ei voi uskoa, mutta kyllä se on vissi pakko uskoa. Ei, niin kuin... Kaikki I want to believe. I want to believe ja katsojat saatte itse tehdä omat päätelmänne ja saatte olla sitä mieltä, että jengi on ihan hullu ja se on teidän mielipide. Hybrid kiittää. Hybrid. Hybrid kiittää. All right. Nyt jäädään tosiaan joulutauolle, koska mekin tarvitaan välillä lomaa. Ei voida olla täällä Mordorissa työskentelemässä koko aikaa. Niin nähdään taas tammikuussa. Ja siellä on hyvää kamaa luvassa. Kiitos kaikille ja näkemisiin. Mikä Tervetuloa vaan tänne meidän ohjelman pariin. Bye bye.